Morjesta vaan kaikille, ja tänään mä koitan teille uutta virtaa tässä videossa. Pelataan kerran FIFA 1, mutta tällä kertaa me ei pelatakaan mun omalla, tai oikeastaan pelataan mun omalla käyttäjällä, mutta ei tällä mun main käyttäjällä, vaan uudella käyttäjällä, ja tämä tosiaan käyttäjä on tämmönen, millä mä oon pelannut 41 matsia, ja mä oon pelannut muutama matsia välillä, ja tosiaan huomaatte, että mä oon pelannut muutama matsi tällä, ja tosiaan tämän videon idea on, että 82x10 päkki päättää mun tiimin. Eli mä avataan tää päkki ja sitten kaikki ne pelaajat, mitä sieltä tulee, niin me voidaan käyttää tiimissä. Ja koska mä tiedän sen, että 11 pelaajaa on mahtuu yhteen avaukseen, niin se yksi pelaaja vaan on sitten joku. Ihan sama, mä avataan joku random pelaaja. Tosiaan tässä on mun koko tiimi, mikä mulla on niinku periaatteessa tässä koko vivassa. Griezmannin mä päkkäsin jostakin 87x3 päkistä muistaakseni, tai jostakin tämmöisestä, kuitenkin joku 80x jotain. Niin tää on ollut hyvä kyllä, mutta tää on tämmönen hauska käyttää, että en mä jaksa täällä mitään miettiä, miten mä käytän näin ja tälleen. Mutta nyt on aikaa. Aika on koittanut, kuten huomaatte, Griezmann lähtee sieltä pois, onko se olla 50 tonnin arvonen, mutta se ei oo myytävä tänne. Joo, eli 82x10. Jos tää tulee joku Summer Stars, joku hyvä kortti, niin mä olen vähän jo silleen, että voi, koska tai se on vähän silleen, koska tää ei mun main käyttäjä, joten se on vähän silleen, että jos tää ei mun main käyttäjä kaikille, se mulla ei enää ole tiimiä, niin no, se voisi olla sitten, tää on mun kyllä tiimi varmaan tälle käyttäjällä oikeesti tää, niin mä saan tästä päkistä. Jos tää joskus avautuisi, niin se olisi mukavaa, mutta kun nämä FIFAn servut on niin hyvät, että mä tykkään niistä tosi paljon, kun ne on niin nopeita ja niin se tarvii yhtä odottaa, että se pääsee avaamaan backkejä. Ja sit se aina syyttää jotain nettiä tai jotain tämmöstä. Se on teidän servuista, kulkaas kiinni, suokeli. No niin nyt. Voitteko latautua? Mä en jaksa kuitenkaan kauhean kauan. Tosiaan, joo, mä oon kuin Divari 7. Divari 7 tuolla tällä käyttäjällä, niin en tiedä mikään erikoinen käyttäjä oo, mutta no. Täällä mä oon pelannut tosiaan 41 matsia. Varmaan liivannut niistä 20. Eli noin kaikki häviöt. Ja vastustajakin on varmaan liivannut niistä voitoista aika monta. Ja tasapeli mulle mitään muistikuvaa, mutta voisko tää nyt joskus? No niin, kiitos. Nyt avataan tää tosiaan Brasilia, Ranska tai Portugalista tai Belgiasta pelaaja. Antaako tämä kenties jopa Summer Starsin? Katsotaas. Se annas walkoutti. Oi Brasilia. CPE. Se on Thiago Silva, yes. Okei, 85 ratingia 2, 83 ja 5 ja 82 ja 3. Ihan hyvä oikeastaan, niin kun jos miettii tätä haastetta, eli nimittäin me saatiin 3 hyökkääjää. Me saatiin keskikenttiä muutama, raita, mä en tiedä mikä formaatio tänne menee. No, mennään sitten vaan tekemään. Yksi maalivahtikin tuli, eli tämän haasteeseen sopiva aika hyvin. Kuten huomaatte, koko mun tiimi on tuhoutunut, paitsi Teixeira ja Claudio Ramos. Ja mä en ehkä saisi ottaa pois, koska siinä kestää kauan, joten mä otetaan vaan uusi squad selector, josta tulee mun uusi tiimi. Ja nyt tosiaan Great New Squad, start from scratch, ja vaikka 82x10, koska tää nyt se on se tiimi, 83x10. Ja toi Claudio Ramos vaikka tulee meidän maalivahdeksi vaan. No katsotaan nytte. On tosiaan 3 hyökkääjää ja aika monta laitoja ja tälleen, niin katsotaan nytte. Ja Lukaku tulee sinne hyökkääjäksi, sen vierellä tulee toi Gabriel Jesus Lacazettekin vois, mutta ei kuitenkaan sitä oteta vaan, etkö missä on toi? On niin siellä Gabriel Jesus. Sitten tosiaan puolustajat on myös kunnossa, eli meillä on Thiago Silva ja Vertonghen. Keskikentillä meillä löytyy Nainggolan sekä myös Paulinho. Kyllä, ja sitten maalissa löytyy tosiaan tuo Maignan. RV:nä löytyy meillä Willian. Olisiko joku 5 pakin, mä taisin, että joku 3 pakin forma siis olisi parempi. Hetkone. Me voitais tosiaan tehdä täällä, että Paulista nyt pelaa tuolla 68 peissillä, mutta hyvin paljon linkkejä tuli. Ja tosiaan mä tiedän, että meillä on, me pistetään Lacazette tonne laitaan. Pistetään Lacazette tonne laitaan pelaamaan sitä laitaa sitten siellä, ja
Toi nostaa jostakin tälleen, niin... Eikö hetkana? What? Toi nostaa tossa viidellä. Noin. Viidellä kemistriä. Ja sitten RBX pitää saada joku pelaaja. Tai siis niin, hankitaan sinne joku RB. Sen voi sitten ostaa vaikka mun hienoilla 200 coinsilla. Okei. No katsotaan, kuka me löytyy edes. Ei meillä oo ketään, kun tää on... Tietenkin tää klubi on aika tyhjä. No pistetään Equele Manga ihan samassa, nyt on vähän... Tässä on mun hullu drafti. Ei kun drafti siis tämä... tiimi, just se. Toi nostaa mukavasti kemisteriä. Ai että, nyt on kova drafti kyseessä, kyllä. Ai. On hyvä. On. Jes. Joo, sinne. Noni. Mä tiedän, että saattaa olla helpot noin matsit, koska se on tosiaan Divar 7, joten saattaa olla helpot, mutta saattaa myös olla vaikeat tämmöisellä. Ei periaatteessa ei sitä huono, niin huono tiimi, tosiaan me ei kyllä tule käyttämään mitään näistä korteista. Eli ei siitä huono häivää. Oi, kattokaa miten nopea. Kim Seung-dae. Oli aika nopea kaveri. Kashiwake sieltä ja sitten tota... neljällä... Joo, okei, okay, tämä taas mennä väliin yli. Joo, meni. No, tässä on meidän tiimi tosiaan, ja tota... Niin, eikä mennä vaan suoraan sinne Divarin suuhun. Mitä? Divari. Mennä pelaamaan Divaria. Ja tosiaan, haluatteko lisää tämmösiä videoita? Mä veikkaan, että mä tuun tekemään silleen, että... Seuraavissa... Tämmösissä tota... niin mä tuun käyttämään normaaleja käyttäjää, mutta mä unohdin, kun mä tein tätä, niin mä ajattelin tehdä jo silloin, mutta unohdin sen tehdä, joten lähdetään nyt tällä tiimillä pelaamaan, vaikka voisin jopa pelata tällä käyttäjällä periaatteessa, koska tää ei ole niin tutista. Mutta tota joo, eikä mennä testaamaan meidän hienoa tiimiä tässä Divarissa. Ja siellä näkyy meidän tiimi, herranjestas, mä en edes muistanut, että tämmösiä tiimejä voi olla olemassa vielä tähän vaiheessa FIFA. Siellä on Sterling ja Gabriel Jesusta ja okei, tää on niinku... Alkaa niinku tajuamaan, että on niinku tottunut semmoseen kun ikonitiimeihin, tots-tiimeihin ja tällä on, tämmössä on, tämmönen tiimi oli mulla ehkä niinku tammikuussa. About, kun mä aloitin tosiaan. Ai joo, pitää nopeasti ottaa tuo tota... Ottakaas hetki, noin, hyvä. Kiitos, mä en muistanutkaan pitää vaihtaa toi tosta, eli täältä kontrolleista, eikun audiosta. Espeiku, hetkonen mikä se on, täältä. Kommentaarivolume nollaan, ja stadionvampien se myös aika pienelle nollaan myöskin sekin. Noin. Ja tota, nyt ollaan valmiita pelailemaan myös. Eli katsotaan, minkä näköinen tää pelaaja osaa pelata. Veikkaan, että aika huonosti. Jos mä tän hävin, niin mä oon kyllä vähän pettynyt, koska se tiimi nyt oli... Mä en oikeesti tajunnut, että tämmönen tiimi voi oikeesti olla, kun on vaan tottunut semmoseen tots. Ehkäpä vähän totuja siellä ja mitäs muita, ja sitten tämmönen tiimi tulee vastaan, kuulkaas eri käyttäjällä, niin se on vähän jo... Vähän mind shockia. Okei, sieltä päästiin ensimmäisiin maalin paikkoihin. Okei, ei kyllä päästy, mutta tota, joo. Katsotaan, minkä näkään, mitä tää menee. Tosiaan tästä tulee mun tälle käyttäjälle uusi tiimi. Joo, selkeästi. Koska ei mulla ole mitään muuta tiimiä kuin tebe. Ja mä varmaan käytän tuon SPCn koko mun tiimistä seuraavan SPCtä varten. Ja saatan tehdä uuden videon siitä myös. Eli joo, näitä tulee sitten vähän useinkin saattaa tulla. Tää Tiago Silva tuntuu hitaalta. Tää tuntuu niin hitaalta ja se teki maali, okei. Okay. Mä ehkä olin vähän liian niinku ylimieliseksi ja tälleen. Okei. Okay. Tää ei osaa tietenkään skipata tuuletusta, miksi mä luulisin semmoista. Okei, okay. No niin. Sillä on Gabriel Jesus muuten, murkia. Vaikka sen äskeisestä bagista. Okei. Okay. Nyt pitää vähän keskittyä, no ei kyllä tarvi, koska tää on niin vähiten totista kuin olla ja voi, että tota, ei tarvi ottaa yhtään tosissaan tätä peliä. Ei ollenkaan. Ja Gabriel Jesus on pääseepä läpi. Oi. Gabriel Jesus. Gabriel. Ei vetää suoraan maalivatkia. Ei, no. Okei. Okay. Jatketaan vaan sitten. Eli me pitää nytten hoitaa tuo. Ei, no. Okei. Okay. Me pitää nyt saada tuo. Oi. Okei. Okay. Nyt pitää vaan saada se paikka. Okei. Okay. Sanokaa ihmeessä, jos haluatte tosiaan lisää tämmösiä, joku tota, päkki päättää tiimin tai jotain tämmöstä. Tota, mä en tiedä, koska kahden moni ei varmaan... Jos tota ihmiset, tai 11 ihmistä tai 10 ihmistä tota, haluaa jakaa pelijakaminen, niin
silläkin tavalla pystyisi tehdä niitä, mutta veikkaa, että kauhean moni ei peli jakamista. Sitten mä vaan teen tämmösen, missä on joku päkkiä tämmönen. Niin, sanokaa, jos haluatte tämmöstä. Tämmöstä lisää. Mä tunnen tosiaan teemme varmaan niitä sitten tällä käyttäjällä niin kauan, kun mun liittää ne pelaajat sitten, että niin. Sitten kun ei ole pelaaja enää, niin ei sitä voi tehdä enää. No oikeesti. Joo. Noni, Lacazette juoksee, on kyllä hirveen hidas pelaaja. Lacazette uudestaan, ei vertäkään Lacazettelle näköjään. Ei vaan mene, ei vaan toimi. High Five Play siellä hoitelee aika loistavasti. Mä kyllä voin nauramaan tällä hetkellä häviöllä. En mä oikeesti voi hävitä tätä, tää on niinku, no. Ei mun niinku hyvä tiimi oo, mut kun me ollaan Divari 7. Niin kyllä luulisin, että mä voittaisin vaikka miten huono tiimi olisi, koska mä voitin esimerkiksi silloin, kun mulla oli joku pronssitiimi tai tämmönen silver tai semmonen aloitustiimi, niin voitin kuitenkin matseja. No niin, nyt Gabriel Jesus on läpi. Oi, se juoksee läpi. Vedä sieltä. Ei vetää kukaan maalivahtiinpäin. Mun olisi pitänyt tehdä jotakin fiksumpaa. Okei, vetää lähelle. Okei, kato osaako se puolustaa sitä. Okei. Miksei, mä panon R2, miksei se suojannut sitä. Okei. Tonne sitten tosta. Ei, joo, mä katson sitä pelaajaa, mitä mä teen. Noin. Okei, mene. Ei sitten. Okei. Noin. Nyt vaan oida se, please. Tosiaan sitten 83X-juttupäkki, niin mä tuun senkin tekemään tällä käyttäjällä myös, sekä myös normikäyttäjällä, koska mäkin päkkäsin, avasin sen myös tällä käyttäjällä, niin niin. Tälleen. Siis mitä mä selitän siis? mä päkkäsin, tai mä avasin siis myös tuolla toisella käyttäjällä 82X-10-päkin, niin mä sain tarpeeksi hyviä pelaajia, ja mä voin sitten varmasti tehdä sen 83X. Jotain päkin. Mä veikkaan, että semmonen tulee huomenna. Ei se on varmaa, mutta se mä veikkaisin. No tuleeko ne vastaan? Nyt se Gabriel Jesus vetää sen sieltä ja se on 1-1. Gabriel Jesus hoitaa molemmilla pelaajilla. Pelaajilla. Vetää sen maali, eli Gabriel Jesus on molemmilla kyllä liekeissä. Oli Lukaku dominoi. Kova fysikaaliti, no niin. Vedetään sinne. Oi. Nyt lähtee juoksee. Kun on semmonen katujyrä tonne. Vedä. Ei, loistava blokki. Okei. Noni. William. Vedä tonne pieni. Tää kyllä tuntuu niin hitaalta tää William. Ai että hyy, tää tuntuu hitaalta. Vedä tonne. Sit tosta. Lacazette vedä tommoset. Oi jo, mitkä pyörähdykset. Ah, se oli paitsi jo. joo, Lacazette nyt ei saatu mitään aikaiseksi sillä, mutta. No, vedä tonne. Ja sitten tosta tohon. Sitten, ei, Lacazette. Okei, tonne. Noin. Tonne. Ei, meinas mennä jo. Vähän tuli semmonen laukaisu sieltä. Vedän tosta. Gabriel Jesus, ja siellä se menee. Gabriel Jesus vetää 2-1. Nice, kyllähän tää tiimi toimii, kuulkaas, kun hattu. Mitä? Okei, siis. Toimii kuin rasvattu siis, ei. Mikä on hattu? Mä en tiedä, kuulkaas, nytten. Mä voisin tosiaan voin tiedä näitä myös lisää, jos ihmiset tykkää tästä. Niin, jos tulee 2 katsoja, niin se riittää. Eli siis varmaan tulee ehkä toivottavasti. Jos se ei tuu, niin mä katson itse 2 kertaa. No niin, nyt please. Nyt. Okei. Oi, mikä Vertonghen hoitaa. Mä oon kyllä hemmetin hidas puolustus. Mä oon siellä LB-nä Gabriel Paulista ja sitten RB-nä se mikä Mangala, silver-pelaaja. Niin se ei oo mikään kauhean erikoinen, että ja sit mä en puolusta kuitenkaan Vertonghen ja tää Thiago Silva, niin ne on vähän hitaampia kavereita, kuulkaa sitten näitä vastaan, kun täällä on, ai, sieltä tulee maali, no ei se mitään. Gabriel Jesus näköjään, 4 maalia Gabriel Jesusille, molemmilla 2 maalia Gabriel Jesusilta. Mitkä tää nyt on Gabriel Jesusien ylivalta, selkeesti. En tiedä. Oi, kaikki tonne. No, oi, tonne. Sitten Lacazette, ei sitten, kun ei vaan pysty, kun Lacazette on oksettava huono. Nyt. Ei, Jesus ei saa päästä. Tiago Silva hoida se. Ohi, mikä hoi. No niin, vedä se sinne kauas pois. Nice. Loistavaa.
Se on sitten siinä 2-2 tilanne Sandville Town. Tosiaan en ole jaksa vaihtaa nimeä. Ei kyllä tosiaan voida tehdä vaihtoja, mutta voitaisiin tehdä silleen, että Lacazette menee tuonne laitaan. Koska... Niin, no. Tehdään ehkä mieluummin se. Meillä on tosiaan aika hirveä puolustus. 59 pace. 68 pace ja 48 pace. Eikö niin, meillä on tää Vertonghen tuolla. No pistetään se tälleen, koska Paulista on vähän nopeampi. 10 pace. No joo. Mennään takas. Resume match, eikä siinä vaan. Toinen puoli aika. Katsotaan, miten tää menee. Tosiaan, mä en tiedä, ei Lacazette kyllä ainakaan paremmin toimi tuossa laidassa, mutta kyllä se varmaan ehkä paremmin toimi, mutta ei kyllä hyvin myöskään niin kuin kummassakaan. Mutta koko Lacazette on kyllä, kuten sanoinkin, niin aika huono. Koko Lacazette tässä pelissä ja ehkä oikeassakin elämässä, en tiedä. En oo kattonut Arsenalin matseja niin paljon. En tiedä. Oh no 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 no. Menee. Ei, mikä chippi, miten se pää... Mainginan, hei. Ei ihan oikeesti, Magnan. Mikä toi oli? Mä olisin luullut, että Magnan on ihan ok. Mut ei sinnekään oo. Mä täällä oikeesti hävitä tää. Jos mä hävitän tän, niin mä en tiedä. Mutta, no, jos hävitän, niin no ihan sama. Se on häviö, mikä häviö. Vetä tonne. Tää myös saattaa olla myös tämmönen niin sanottu siis murfi tai, no, siis, että on kakkoskäyttäjä tälle, niin myös, niin kuitenkin saattaa olla, mut ei tää kyllä tunnu mitenkään maailman erikoisemmalta pelaajalta. Päälläkään mitään skilliä tee. Okei, en mäkään kyllä tee, mutta tota. No, teen mä parollia, joo. No se on mun ainoa skilli, ja se on skilli myös, että... Kyllä mä teen skilliä aika paljonkin. Okei, mä teen vaan parollia, mutta joo, ihan sama sanoja, joten... Noni, Lukaku jyrää, noni! Ja siellä, ei, Lukaku, no tuulis, että sun ainoa hyvä statsi kumminkin on shooting, niin... Ois luo, että sä olisit jotain hyödyllistä siellä. Oi, kato, vetä tosta tuolle Lukakulle. Lukaku on aika idas, kyllä. Se on semmonen jättiläinen, niin ei se niinku pysty... Oi, ota se please, ei. Joo, en mä oikeesti osu tästä niin tosissaan, kuten mä sanon. Okei, no niin, Lukaku. Ei, sieltä tulee kamppaus, kun jättiläinen kaadetaan. Jättiläinen on murskattu, no niin nyt. Ota se tonne. Kaabrehdus, sitten, oi, mennäänkö yksi? Ei mennä, vedän tosta. Sitten takas. Gabriel Jesus vetää sen 3-3, yes. Ja taas muuten Gabriel Jesus tekee maali. Oliko äsken? Mä en ole varma, tuliko se johtomaali, mikä tää teki. Oliko se Gabriel Jesus? Jos se ei ollut, niin sori, mutta mun mielestä se oli. Mutta no ainakin viisi Gabriel Jesusta on nyt tein. 5 kertaa Gabriel Jesus on tehnyt maali jommalle kummalle puolelle. Ja mun kaikki pelat Gabriel Jesus maalit. Gabriel Jesus on kaikki mun maalit. Joten se on tehnyt hattutempu. Nyt please pois. Pois. Nyt olisi aika. Jes. Tonne. Jes. Pil. Tonne. Jes. Noin pitää. Okei. Noni. Noin. Tonne kauas. Jeesusille. Sitten. Osta. Noin. Ei. Mä puhun siinä pätkivästä, mä tiedän. Noin. Okei. No niin, nyt pitää uudestaan uutta pökkyä pesää ja hoidetaan se, miten se pääsee noin helposti läpi. No varmaan, kun se on vähän nopeampi kuin nämä muut mun pelaajat. Kaikki puolustajat on niin hitaita. No, ei voi mitään. Okei, nytten, ei, se oli, joo, näytti pahalta, mutta easy haittaa. Me ollaan niin kovia pelaajia, niin ei se mitään. Me on niin kova tiimi, niin ei se mitään. Ei, oi, nyt oli todella paha. Paha rike, eiku... Ai, se oli kyllä paitsi, jop. No ei, vaikka ei olisi ollut paitsi, mutta, no, onneksi se ei mennyt maaliin. No, nyt please, ota se pois sinne, no niin, nyt lähtee, ei, no niin, please, no, ei, no, se meni sisään. Mitä hämmettiä. Ei muuten, ei oo Andy teki sen yhden maalin, mä muistin just. Mutta Gabriel Jesus nyt molemmat on tehnyt. Molempia Gabriel Jesus on tehnyt hattutempuja. Tää on vähän huono juttu, koska me ollaan häviöllä. Ei, me ollaan häviöllä. No, ei kyllä paljon haetta, mutta no ei yhtään haetta. Ei mitään, miksi toi Paulista, please, no. Ei se osaa kuitenkaan laukota. No niin, se vetää tommosen vetisyötön. Herraista 5-3 nyt yhtäkkiä. Miten mä voin kuolla näin huonolle pelaajalle? Sori, se oli niinku... Okei, on tää kyllä vähän huono pelaa, pakko sanoa. Kyllä tää on aika huono pelaa, mä en tiedä miten mä häviin kyllä. Jos tää on huono pelaa, miten mä häviin, onks mä huonompi kuin tää, onks mä niinku divari 8? No joo, ehkä ei kummiskaan. Ehkä tää on oikeesti joku divari 1.
vertaa tuonne Jesus, sitten Lukaku, sitten pyöritään tässä ympyrää niin paljon kuin mahdollista. Saattaa myös, että mä otan niin tosissaan tämän tonne tosta Paulin jo. Ei ole kyllä mikään hyvä, mutta no, se meni yli. Okei, tein pausetusta jostakin syystä. En tiedä miksi, mutta pyysipä kummiskin. Ja todennäköisesti äsken alkaa nyt tekemään jotain erikoista ääntä tuohon mikkiin tulla, koska se johtuu siitä, että mä pistin tuuletteen päälle, koska mun kuumuus on aivan liian paljon. Joten joo. Eli. Tää on tämmöstä tänään. Mä en tiedä, miksi tää pystyy pausutusta, en tiedä. Mitä vaihtoa se tekee, jos sillä oli noin huono tiimi alkujaan, joten en tiedä kyllä, tekeekö se on hieno supersabin vai pitääkö se viidenpakin formaan vai jotain tämmöstä. Jos se vetää viidenpakin formaan, mä tiedän, että se ei ainakaan mikään divari 7 pelaaja oikeesti. Se teki, okei, se tuli takas. Katsotaan, mitä se teki. Okei. Se ei tuu mitään, eli pitäis se oikeesti joku viidenpakin forma. Ehkä ei kummiska. Joo, ei se pistin, ei sillä ei, joo, ei ollut viidenpakin forma. Vertaan tonne, sit tosta, ja sitten Gabriel Jesus lähtee juoksemaan. Ei, miksei syöttö, mikä toi syöttö oli? Tuo pilas meidän pelin! Okei, joo. Noin, joo, pitäis kyllä vähän alkaa niitä maalejakin tulemaan, jos halutaan edes tasapeli vetää tästä. Ja se on kuten sanoinkin, niin ei se haittaa, mutta kyllä tätä voi ottaa niinku vitsilläkin tosissaan, että nyt on aika. Ei, se ei päässy mitään. Noniin, nyt uudestaan. Uusi yritys, uudet kujeet, no niin nyt. Okei, no tossa ei ole mitään järkeä. No joo, ei se kyllä. Okei, me varmaan hävittiin tää. Pistää vielä ultra attacking tähän loppuun, että varmasti, jos pieni mahdollisuus olisi vielä, niin että voitetaan tai päästäis tasoihin. Tai siis päästään tasoihin, se on ainoa, mikä voidaan enää päästä. Ei me voida saada, Ei me voida saada kolmea maalia tässä nopeassa ajassa. Varsinkin kun se tekee vielä yhden maali, eikö niin? Mutta se kyllä Sterling on aivan liian kova mun yhden puolustajille, kun on niin hitaita. No se on, ne on niin hitaita. Ihan oikeesti, ne on jotain, no ne on hitaita, ei siinä muut. Ne on hitaita vaan, ei oo mitään muut. Jos mulla olisi vaikka joku Walkeri, kyllä mä ne hoitas. Ai, nyt oli paha, pitäis hoitaa kanssa, no niin, hyvä. Tonne. Oi, Gabriel Jesus lähtee juoksemaan, ottaa pientä tämmöstä linjaa, no me hävittiin tää. Me hävittiin tää. Minua itkettää kohta, kun en minä voi enää yhtään matsia. Ei pitänyt laittaa sitä Griezmannia, no joo, ei kyllä oikeesti. Ihan sama. Ihan CS sama. Saadaanko vielä yksi maali, voidaan tehdä Samba, vaikka ei tätä varmasti ärsytä. Noni, tonne, oho. Tosta. Aha, noniin, semmonen syöttö sit sieltä. Selvä. Noni, hävittiin täällä. Joo, se oli sit siinä. 5-3 tilanteeseen päätytään. Vaikka pelaaja olikin paljon huonompi kuin me, mutta ihan sama oikeesti. Mutta joo, GG't vaan sinne ja joo, voisi varmaan lopettaa tää video tähän, eli kiitos kun katsoit tää video. Muistakaa painaa se tykkäys, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa, moikka, moi!